Tervetuloa Jalkapäivä-podcastin pariin. Ensimmäistä kertaa tämä kuvataan myöskin videolle, joten morjesta vaan kaikille katsojille ja toki myös kuuntelijoille. Pitkästä aikaa taas podcastia. Tänään keskustellaan uupumuksesta, elämänhallinnasta ja miten tämmöisestä ehkä burnoutista tai loppuunpalamisesta voidaan sitten nousta takaisin tavalliseen elämään. Mulla on tänään vieraana Viljami Metsäkylä, joka on käynyt tämän prosessin itse läpi ja pystyy sitä osin sitten kertomaan meille hyviä vinkkejä, miten toisaalta pystyttäisiin tämmöinen uupumustilanne välttämään ja sitten taas toisaalta, jos se tulee omalle kohdalle, niin miten sieltä päästäisiin sitten nousemaan. Kiva, että olet mukana. Mä oon jalkaterapeutti Sami Pesto ja tervetuloa myös sulle Viljami Metsäkylä mukaan tähän podcastiin. Kiitos. Ilo olla täällä, maestro. Kiitos, että lähdit hei mukaan. Sulla on aika mielenkiintoinen tämmöinen, voisi sanoa, ehkä suht raskas tämä lähihistoria, mutta sä oot suht avoimesti siitä kertonut, niin kerroko mulle ja kuulijoille, että minkälainen tilanne sulla on nyt tässä viimeiset pari vuotta ollut ja mihin ollaan menossa? Absolutely. Joo, eli tosiaan itsellä lävähti kakka aika isosti tuulettimeen tuossa keväällä. Ja se oli minusta mielenkiintoista, koska mulla ei ole tavallaan aikaisemmin elämässäni, mulla on ollut sillain aina kaikki aika semi-jees, ja nyt kun puhutaan niin kuin aiheesta vähän uupumus ja näin, niin mä olin vähän niin kuin jopa epäileväinen sen suhteen, että onko sellainen edes elämässä tavallaan mahdollista, jos niin kuin mentaalisesti on periaatteessa hyvässä kunnossa. Keväällä sitten tosiaan tapahtui isoja asioita, josta niin kuin puolet tarinaa on se, että mulle lempattiin 2 konkurssikypsää yritystä, joissa mulla oli henkilötakauksia niin kuin useammalla 10 000. Ja sitten tämän lisäksi oli vielä niin kuin yhdellä toisella elämän osa-alueella, josta valitettavasti voi tarkemmin nyt tässä kertoa, mutta oli niin kuin ihan sairas kaos meneillänsä. Ja tämä niin kuin sai mut sellaiseen paikkaan, että mä niinku alkoi todella pahasti mentaalisesti niinku rakoilemaan ja niinku, että rupesi tuntua siltä, että ahdistaa ihan sikana, just ei tahtonut saada oikein mitään aikaiseksi. Ja niinku, tämän kanssa mä räpiköin. Se oli maaliskuussa, kun tämä yritysten mulle lemppaaminen tapahtui, ja siitä niinku johonkin puoleen väliin kesää, niin oli mulla kaikista ne niinku syvimmät suvantovaiheet, mitä tuli mentyä läpi. Ja tavallaan tämä kokemus oli mulle itselle tosi jotenkin silmiä avaava, koska mä oon viimeisen 10 vuoden aikana, mitä on ollut yrittäjä, niin mä oon paljon tehnyt niin kuin duunia myös tämmöisen niin kuin tietynlaisen mental coaching asioiden kanssa, niin kuin, että auttanut ihmisiä jotenkin niin kuin ehkä oivaltaan omasta mielestään enemmän. Ja mä niin kuin tajusin tämän myötä, että okei, niin kuin, että vasta jos sä käyt jotain tällaista läpi, niin sulla on oikeasti jotain perspektiiviä auttaa ihmisiä tämmöisten niin kuin haastavien tilanteiden äärellä. Et siihen asti kaikki oli ollut periaatteessa tosi teoreettista, mutta nyt mä jouduin niin kuin semmoiseen painekattilaan, että nyt niin kuin koita toimiiko ne sun strategiat, mitä sä ihmisille opetat ja näin. Laitetaan sillä niin perspektiivi, että sähän oot niin kuin lähtökohtaisesti kuitenkin, jos mietitään sun niin kuin taustoja, niin jos sä nyt tietyllä tapaa esittelisit itsesi, niin mä oon ainakin ymmärtänyt, että sä oot siis ihan perusukkeli, ei puhutaan niin kuin yrityksistä, että joku voi miettiä, että no siellä on joku multimiljonääri, jolla on 20 tonnia vähän velkaa, niin ei tunnu missään, ja näin, mutta siis kaikki on aina suhteellista, ja mikä sun tilanne on sitten niin kuin nytten? No ei mikään häppöinen, ei vaan, ihan jees, mutta niin kuin nimenomaan, joo, mulle ei ole mitään niin kuin miljoonaomaisuuksia, minkä päällä istuisin tai näin, vaan niin kuin tilanne, mikä nyt on, niin on se, että se tilanne, mikä oli, on saatu pelastettua neutraaliksi. Eli tavallaan niin kuin nyt on semmoinen, voisiko ajatella uudelleenrakennusvaihe tällä hetkellä ehkä vähän niin kuin käynnissä. Tämä on mun mielestä niin kuin jo ensimmäinen semmoinen niin kuin arvokas tieto tapaa, että jos me ajatellaan, että ihan niin kuin, ei tarvitse olla mikään superihminen, että voi niin kuin tällaisesta hankalasta tilanteesta sitten nousta ylös. Ja varmaan pääset tänään niin kuin kertomaan sitä, että mitkä ne stepit oli, että miten me oikeasti sieltä sitten
sitten lähdettiin eteenpäin ja miten päästiin tähän tilanteeseen. Absolutely. Joo, mutta ei todellakaan, ei mitään erikoista ole sinänsä omassa taustassa. Että ammattikoulun puu- ja palikkapuolelta valmistunut jamppa, joka innostui parikymppisenä yrittäjyydestä. Ja joskus meni hyvin, joskus meni huonommin, joskus meni taas hyvin ja sitten lävähti. Just näin. Ihan mielenkiintoista. Mitä se sun business muuten sitten on ollut tai on edelleen vissiinkin? Joo, eli tähän on mahtunut kaikenlaisia juttuja, mutta viimeisestä 10 vuodesta niin suurin osa on ollut erilaisia niin kuin verkkoliiketoimintoja. Joo. Mä aloitin aikanaan suoramyynnin parissa 2014, myytiin terveystuotteita tämmöisellä verkkokauppapohjaisella mallilla, ja sitten oli tämmöinen niin kuin verkkovalmennusbusiness siihen alaan liittyen. Sitten kryptoista mä innostuin joitain vuosia sitten, niissä oli ihan hyvä meininki, hyvä ralli, ja siellä tultiin kanssa rajusti sitten tonttiin, että no se on tarina sitten erikseen. Ja sitten me perustettiin tämmöinen keskustelupakka seurapeli, tarjottiin ihmisille niin kuin työkaluja luoda syvempiä keskusteluyhteyksiä kaikissa ihmissuhteissa. Joo. Ja sitten nyt meillä on tuossa Tampereen keskustassa tämmöinen keramiikkastudio Madhouse, mikä avattiin 1,5 vuotta sitten, ja nyt sitten kalenteribisnestä, ja ehkä joku saattoi jäädä mainitsematta, mutta kaikenlaista on tullut kokeiltua. Paljon yrittäjiä ystävinä, ja niin kuin mä jossain vaiheessa tavallaan mulle niin paljon iskostui tämmöinen ajatus, että niin kuin yrittäjänä tietyllä tapaa se mikä se yrittäjyyden taito on, niin sä niin kuin ammut ammuksia, ja sä ammut ensimmäistä kertaa 10 ammusta, niin ehkä 1 osuu, sitten sä räpyt sen kanssa, sitten susta tulee vähän parempi siinä pelissä, ammut 10, ehkä 2 tai 3 osuu. Ja mä oon ampunut niitä kuteja tässä viimeisen 10 vuotta, ehkä joku päivä vielä opin tällä. No just näin, kyllä. Ja jatketaan tarkkuusammuntaa, niin kyllä se napsahtaa sieltä. Just näin. No, mutta hieno, makea kuulla, ja tosiaan niin aika laajalla skaalalla ollaan sitten tehty, niin, ja mennään tämä yrittäjäkärki edellä tässä, niin se on makea homma. Mutta ehkä meitä kiinnostaa nimenomaan tähän aiheeseen liittyen, että niin kuin, kerro siitä sun niin kuin kokemuksesta, että miten sinne ollaan niin kuin päädytty, miltä susta tuntui se, että nyt ollaan niin kuin aika hankalassa tilanteessa? Joo. Se oli tosi ahdistavaa. Jotenkin niin kuin, ne ensimmäiset hetket oli jopa sellaista niin kuin surreal, niin kuin epärealistista, niin jotenkin tuntuu niin kuin oudolta, että vähän olisi semmoisessa niin kuin kuplassa, että mitä hittoa, että onko sitä niin kuin oikeaa elämää. Että jotenkin niin kuin, mä en ollut periaatteessa oikein edes kuullut vastaavista tarinoista, että noin voi käydä. Ja tavallaan niin kuin se, että sulle tehtiin niin kuin, että joku toinen, niin kuin, että se, että sä et ollut niin kuin periaatteessa ajanut itseäsi yksin siihen tilanteeseen, vaan niin kuin, sä olit päätynyt haastavaan tilanteeseen, ja sitten sulle vielä niin kuin lempataan kaikki sillä niin kuin, että mitä hittoa, että meidän oli niin kuin tarkoitus hoitaa nämä jutut yhdessä, ja nyt yhtäkkiä se koko skeidavuori on sulla. Ja niin kuin, jos kukaan yrittäjä kuuntelee, niin tiedät varmasti sen, että niin kuin yhdenkin yrityksen kanssa voi olla parhaimmillaan niin kuin ahdistava se tilanne, jos se on huonoin mahdollinen. Niin sitten, että niitä on pari, ja sitten vielä henkilökohtaisessa elämässä kiusataan toisilla tavoilla. Niin se oli tosi jotenkin semmoinen, että niinku apua, että niinku, ja se lamaannutti. Eli sen se niinku teki. Ja niinku kaikki tavallaan, ehkä se haastavin asia siinä oli se, että kun niinku asiat, kun ne lähtee kertaantumaan, varsinkin niinku huonoon suuntaan, niin ne kertaantuu tosi nopeasti. Just ihan niinku perusesimerkki laskuista. Joo. Sulla on kuukauden laskut myöhässä. Niin sulla on lähtenyt tulee niin paljon muistutusmaksuja, ja tiedätkö, kirjettä tulee, postiin tulee niin paljon, että se on niin kuin, se kertaantuu ihan sikanopeasti, ja siitä tulee tosi ahdistavaa. Asioita on paljon vaikeampi sopia silloin, kun ne on mennyt yli ne päivämäärät, niistä asioista olisi pitänyt hoitaa näin. Ja tavallaan niin kuin tuommoisessa tilanteessa, että se, että sä lamaannut kuukaudeksi 2, niin se niin kuin, melkein voisi sanoa eksponentiaalisesti kertaantuu se skeidamyrsky. No, tämä luonnollisesti niin ei ainakaan hyvää tee sille tunnetilalle, koska se, niinku, tavallaan, se koko ajan kertaantuu, ja sitten koko ajan sä haluat niinku, olla vähemmän katsomatta siihen mylläkkään, mikä on. Ja niinku, ahdistus niinku,
täystoimettomuus, ne on niitä tunnetiloja, mitä mulla oli. Mä en enää tiennyt, mistä mä niin kuin lähtisin purkaan enää koko palloa sitten lopulla. Ja tässähän sitten mä sain apua, minkä vuoksi mä sain tämän koko mylläkän selätettyä. Että niinku, multa löytyi lähipiiristä osaamista, tämmöistä niinku nepsy-osaamista, neuropsykiatrinen valmentaja. Ja hän, niinku, hän sitten otti mua ihan niinku kädestä kiinni ja otti tuohon niinku otteella oikeastaan, että nyt Viljami, nyt hoidetaan tämä niinku myrsky. Tämä pallo, niinku, puretaan se. Ja tämä oli niinku mulle jotenkin tosi semmoinen oivalluttava kokemus, kun mä tavallaan tajusin sen, että niinku harva asia ihmisen elämässä, mitä pitäisi tehdä, niin on itsessään niin kovin monimutkainen tai vaikea, että niitä ei sen takia saisi tehdyksi. Jokainen osaa soittaa, niin kuin teknisesti osaa soittaa sen puhelun, mikä pitäisi soittaa. Mutta ongelma on se, että sä et vaan tiedä, mistä sä lähdet liikenteeseen, ja sitten kun se mylläkkä on riittävän iso, niin sä et niinku usko, että sä voit koskaan enää saada sitä selvitettyä. Aivan. Ja mitä me tämän valmentajan kanssa tehtiin, niin me istuttiin alas, me oltiin 3 viikkoa sillä, että hän kävi mun luona 2-3 päivää viikosta, me istuttiin alas ja me aloitettiin ihan siitä, että nyt listataan ihan kaikki, mitä niin kuin on meneillään. Joo. Me vetin pitkä lista, sitten sen jälkeen niin kun me käytiin laskupino, kaikki mahdolliset, niin avattiin yksi kerrallaan, ja niin kuin tehtiin siihen ihan selkeä suunnitelma, mistä mä pystyin niin kuin näkemään, että okei, tästä me mennään pala palalta, lähdetään tätä purkamaan. Ja sitten kun mä aloin sitä purkamaan pala palalta, niin sitten sieltä rupesi tulemaan niitä onnistumisen kokemuksia. Mä muistan niin kuin ensimmäinen kokemus, mikä oli yksi tämmöinen lasku, tai yksi näistä laskuista, niin kuin, mihin oli tullut jo tiedätkö, kaikki mahdolliset muistutusmaksut sun muut. Sitten mä soitin, niin kuin, että hei, mulla on ihan paska tilanne, että niin kuin, nyt pitää sopia jotain. Ja kun mä sain sen sovittua, niin mä tavallaan niin kuin se onnistumisen kokemus tuli, että tämä on selvitettävissä. Se oli se, kun mä juoksin tuohon terassille kesä, ja niin mä ajattelin, jes! Niin kuin onnistui. Sillä tilanne maailman surkein, mutta mä sain tämän yhden asian sovittua, niin se voittavuus, mikä siitä tuli, niin mä tajusin tavallaan, että okei, tämä on se avain. Joo. Kaikkea. Että sä saat palasteltua sen sellaisiksi, että sä ymmärrät, mitä on meneillään, ja sittenhän se ei ole kuin tekemistä vailla, mutta heti kun sä pääset niitä asioita tekemään, sä saat tämän sekaisevassakin tilanteessa, jos sä osaat oikein katsoa, niin niitä onnistumisen tunteita kohtalaisen nopeastikin. Joo. Ja niiden päälle se selviytyminen rakentuu. Just niiden näin. Toi on hyvä pointti sinänsä, jos miettii, että joku, joka ei ole niin kuin yrittäjänä, vaan että on esimerkiksi työntekijä nyt työttömäksi, niin se lamaantumisvaihe on varmaan niin kuin ihan samanlainen, mutta et siitä ei tule niin kuin koko aika lisää piiskaa siitä, että sä oot tekemättä mitään. Et työkkäri saattaa niin kuin lähettää jotain viestiä, että viittisikö sä tehdä sitten nyt jotain tästä näin, mutta siellä ei niin kuin kulut ei koko aika kasva sieltä niin kuin yrityksen puolelta. Joo. Toi on mielenkiintoinen. Me itse asiassa just juteltiin, tehdään yhden kaverin kanssa, tehdään niinku, lähinnä niinku omaksi iloksi paraikaa podcastia, julkaistaan se tässä vuodenvaihteen toisella puolella. Ja me niinku just spekuloitiin tavallaan sitä ajatusta. Hän on kanssa yrittäjä, käynyt rajun polun, veti 28-vuotiaaksi asti, niinku, siis ryyppäs haimansa ja niinku ihan superpaha alkoholiongelma, ja sieltä niinku ponnisti tosi hyvään elämään. Ja puhuttiin tavallaan siitä niin kuin nimenomaan, että huomasi jotenkin tämän oman kokemuksen kautta, että mitä kaikki niin kuin semmoisia jotenkin tosi syvällisiä muutoksia ja oppeja itse sai tämän kokemuksen kautta. Niin tavallaan se kysymys just siitä, että niin kuin ihmisillä kun on tämmöisiä semi-ahdistavia tilanteita, mistä niin pitäisi, mutta ei ole pakko päästä pois. Joo. Että miten sen saisi transferoitua sen fiiliksen, kun sä oot käynyt sen superahdistavan tilanteen läpi, mistä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin joko niin kuin tulla pois tai kuolla tyyppisesti. Niin tavallaan sen fiiliksen, niin kuin, että vai onko se jotenkin aina niin, että ihmisen pitää sinne ihan ääriahdistukseen asti käydä, että se muutos tapahtuu. Joo, tämä olisi ollutkin, tiedätkö, makea, jos sulla olisi ollut siihen vastaus, koska se olisi niin kuin... Sitä mä olisin ehkä niinku kysynyt, että niinku mistä sen tietää, että on niinku riittävästi uupunut tai palannut loppuun, että sit niinku
lähdetään oikeasti siitä ylöspäin, että voisiko sen tajua jo vähän aikaisemmin, että hei, että nyt otetaan niin kuin homma haltuun ja nyt ruvetaan niin kuin tekemään asioita. Ja just nimenomaan tuon systemaattisuuden kannalta, että hei, että ei jätetä niitä, vaan että otetaan se niin kuin esimerkiksi asiakohtaisesti. Onko se sanonta, että miten saa syötyä virtahepon, niin pala palalta. Kyllä. Just näin. Sitten lähtee. Nimenomaan. Yep. Mutta se on $1 million question, että miten se että saisiko sen. Tämmöinen valmentaja Tony Robbins sanoi, että turn your shoulds into musts. Mutta niin, how the fuck do you do that? Niinpä, kyllä. Se on hieno sanonta kyllä sekin. Mutta sulla on siis yksi kokemustietapaa siitä, ja siitä varmasti niinku oppimista monille muillekin. Ja tuossa tuli niinku jo yksi ihan hyvä vinkki, tai ehkä kaksi. Eli tietyllä se, että eti apua, tai että niin vähän niin kuin ulkoista sitä tekemistä jollekin toisille, ja saa jeesiä siihen, ja joku tulee siihen hankalaan tilanteeseen niin kuin ehkä rationaalisella ajatuksella viemään sitä sitten siihen oikeaan suuntaan. Jos miettii, että se nyt on ihan sama, että meneekö niin kuin miten hitaasti sen, kunhan se menee koko ajan oikeaan suuntaan, niin jotain hyvää tapahtuu sitten. Ja sitten toinen oli ehkä se, että niin kuin mitä mä tuosta sain kiinni, niin kuin, nimenomaan tehdään niin kuin näkyväksi ne asiat. Eli että täällä on nämä jutut, mitä meillä nyt on, ja ne on nyt tässä sun edessä, ja nyt katsotaan niitä, ja nyt suhtaudutaan sitten niihin. Et jos ne on ne vaikka konkreettiset laskuasiat tai maksut tai jotkut muut tämmöiset, niin ne on nyt tässä paketissa, mitä niiden kanssa sitten tehdään. Et paljon siellä on varmasti semmoista, niin kuin, joka sekoittuu just siihen semmoiseen niin kuin uupumukseen tai ahdistavaan tunteeseen, ja sitten ne vaan niin kuin siirretään pois, ja sinne kelluu jossain, niin sitä oikein tiedät. Sitten otetaan ne siihen vaan pam, ja loogisesti suhtaudutaan niihin, niin voidaan päästä niin kuin eteenpäin. Jep, just näin. Toi oli ehkä se niinku starteri siitä, mutta miten siitä sitten päästiin vielä niinku tähän tilanteeseen? Mitä steppejä siinä on sitten otettu? Joo, Jaan, mun on pakko vielä sanoa tuohon, mikä on mun mielestä ihan supertärkeässä niinku roolissa, niin on se, että niinku kaikessa muutoksessa niin se alkaa aina siitä, että sä tunnistat ja tunnustat. Just näin, joo. Tunnistat ja tunnustat, että okei, nyt mä en osaa, nyt mä en yksinkertaisesti tiedä. Ja sitten mitä mä haluaisin sanoa vielä, niin on se, että mä uskon, että mulla niin yksi tosi kriittisessä roolissa ollut tekijä, jotta mä pääsin kuitenkin kohtalaisen nopeasti tarttumaan sitä härkää sarvista, oli se, että mä uskalsin itkeä kaikki tunteeni pihalle. Niin eli, koska nämä on kuitenkin tunnepohjaisia juttuja, että niin kuin puhuttu, että sä sen takia niitä jätät tekemättä, että se olisi